Tervetuloa Bitcoin-keskuksen kanavalle. Tällä videolla käydään läpi Q3 2022 tapahtumia, eli vuoden kolmas kvartaali. Olen tehnyt tällaisia kvartaalikatsauksia aikaisemminkin, ne ovat olleet varsin suosittuja, joten jatketaan nyt sitten samalla linjalla. Käyn tällä videolla läpi markkinoita yleisellä tasolla, sitten Bitcoinin kurssikehitystä, tärkeimpiä uutisia ja otan lopuksi sitten katsauksen siihen, että miltä tuo neljäs kvartaali voisi näyttää. Alkuun pakollinen disclaimer, eli muistathan, että Bitcoin-keskuksen YouTube-kanavalla eikä verkkosivulla ei jaeta sijoitusvinkkejä. Minä en ole kenenkään sijoitusneuvoja mitään tällä videolla tai muullakaan videolla mainittuja näkemyksiä. Ei tule tulkita sijoitusneuvoksi. Olen kirjoittanut tästä aiheesta artikkelin äskettäin sijoitustieto.fi-sivustolle. Linkitän sen tähän alle, niin voit tekata vielä lisää info. Olen puhunut aiemmissa kvartaalikatsauksissa sekä Bitcoin-keskuksen uutiskatsauksissa jo vuoden päivät siitä, miten osakemarkkina on ohjannut Bitcoinin kurssia, ja todellisuudessa se on ohjannut sitä jo itse asiassa aiempinakin vuosina, mutta viimeistään tässä kuluneen 12 kuukauden aikana on kovinkin stock to flow -fanaatikko herännyt siihen, että kyllä se on keskuspankkien likviditeetti, joka ohjaa tällä hetkellä kaikkia markkinoita. Tämän suhteen ei ole tapahtunut mitään muutosta, eli aivan kuten tässä kuvassa näkyy Jenkkilän suuri S&P 500-indeksi, niin se kulkee aika käsi kädessä Nasdaqin kanssa ja muiden isojen osakeindeksien kanssa, ja sitten Bitcoin ja kryptovaluutat seuraavat suurin piirtein aina pienillä vaihteluilla, mutta isot linjat joka tapauksessa menevät kaikki käsi kädessä. Jos puhutaan markkinoiden ohjureista vielä tarkemmin, niin se on tietysti Yhdysvaltain keskuspankki eli Fed, ja Fedin pääjohtaja Jerome Powellin kommentit ovat ne, jotka saavat sitten markkinat ylös tai alas. Ja tässäkään suhteessa ei ole tapahtunut muutoksia, eli Fed on edelleen jatkanut korkojen nostoja edellisen kerran vasta pari viikkoa sitten. Eli toistaiseksi kaikki ne tekijät, jotka ovat ajaneet kursseja alas Q1 ja Q2, ovat olleet voimassa Q3 ja ovat edelleen voimassa nyt, kun Q4 lähtee liikkeelle. Hiiren osoitin on tuossa kuvassa siinä pisteessä, mistä alkoi Q3, kuten näkyy, niin heti ensimmäisten päivien jälkeen alkoi raju syöksy. Siinä ei ole sinänsä mitään ihmeellistä, osakkeet ovat samalla tavalla syöksyneet aiemmillakin kvartaleilla, ja pohja saavutettiin tuossa kesäkuun puolivälin jälkeen. Silloin sentimentti oli todella synkkä, ja mentiin yksinkertaisesti tällaiseen ylimyytyyn tilaan. Siitä markkina alkoi sitten toipua aivan samalla tavalla kuin juuri tässä viime päivin on nähty, eli kun mennään yksinkertaisesti liian synkkään tilaan, siitä otetaan tällöin pieni bounce, ja se saa sitten vauhtia tuossa heinäkuussa, koska tämä henkilö, eli Jerome Powell, oli silloin Fedin meetingissä, ja hän antoi markkinoille sellaisen virheellisen käsityksen, että Fed aikoo jatkossa tutkailla sitä, että miltä tuo Yhdysvaltain talousdata näyttää, ja käytettiin tällaista termiä data dependent, ja sen markkina sitten tietysti tulkitsi niin, että kun Yhdysvaltain talousdata alkaa näyttää heikolta, se tarkoittaa sitä, että hei, Fed alkaa pitää koronnostoja. Ja tämän vuoksi sitten tuosta heinäkuusta saatiin aina elokuun puoliväliin todella kova ralli. No mitä sitten tapahtui elokuun puolivälissä? Jerome Powell, joka oli puhunut hieman ohi suunsa tuossa heinäkuussa, korjasi tilanteen tällainen Jackson Holein konferenssi, jossa oli keskuspankkiiri ja kokoontunut Jerome Powell piti siellä todella tylyn puheen, jonka hän kirjoitti vielä uudelleen vastoin, mikä oli niin kuin alkuperäinen puhe. Ja Powell todella tylysti sanoi, että aivan turha kuvitella, että Fed aikoo hillitä korkojen nostoja tai muutenkaan löysentää rahapolitiikkaa, että turha uneksia on sijoittajat. Fed jatkaa lekan heiluttamasta niin kauan, kunnes inflaatio on saatu hakattua takaisin sinne 2% tasolle. Ja tästä sitten näkyy hyvin, mitä tapahtuu tuon Powellin puheen jälkeen, eli markkinat lähtivät syöksyyn. Ja syyskuuhan oli yksi historian surkeimmista osakemarkkinoilla, se oli huonoin kuukausi sitten maaliskuun 2020, jolloin oli tuo koronadiippi, ja taisi olla kolmas kvartaali surkein osakemarkkinoilla esimerkiksi S&P 500-indeksissä sitten vuoden 2008 finanssikriisin. Eli kolmas kvartaali päättyy todella tylysti, ja itse asiassa juuri aivan tuossa viimeisinä treidauspäivinä sitten suuret pörssiindeksit tekivät uudet pohjat. Itse olen edelleen sitä mieltä, että tästä käydään tekemässä yksi uusi pohja, yksi iso lasku on vielä edessä ainakin ennen kuin tämä karhumarkkina on ohi. Tässä nähdään vielä tuo keskuspankkien tilanne laajemmalla mittarilla. Kuten näkyy, niin last move-sarakkeessa on hike, eli punaisella. Lähes kaikki maailman keskuspankit tällä hetkellä nostavat korkoja, kiristävät rahapolitiikkaa, joten tilanne on globaalistikin hyvin samansuuntainen, mitä tuo Yhdysvaltain keskuspankki tekee. Se, mitä nähtiin tuossa kuitenkin viime viikolla, oli mielenkiintoista, että Bank of Englandista tuli ensimmäinen tällainen, joka teki niin sanotun pivotin, eli käännöksen. Iso-Britanniassa alkoi
suuret eläkeyhtiöt kaatua, koska Iso-Britannian valtionlainojen korot lähtivät niin rajun nousuun, mikä tarkoitti sitä, että niiden bondien arvo lähti rajun laskuun. Ja koska siellä oli paljon vivutusta pelissä, niin uhkasi tulla tämmöinen margin call. Ja jos sitten Bank of England ei olisi ostanut niitä bondeja ja sitten painut korkoja alas, niin siellä olisi tullut vastaavaa tuhoa kuin uhkasi tulla tuolla 2008 finanssikriisissä Yhdysvallossa. Joten Bank of England on nyt tällainen ensimmäinen keskuspankki, joka vaihtoi kiristyspolitiikan löysemmäksi. Ja nyt sitten on herännyt ajatus siitä, että hei, onko Fed seuraava? Ja tämä on yksi syy sille, miksi nyt esimerkiksi osakemarkkinakin on lähtenyt hieman nousuun. Eli voisi sanoa, että pientä valoa tunnelin päähän kuitenkin tuli tuossa aivan kolmannen kvartaalin lopulla. Jos Bank of England lopettaa kiristystoimet inflaatiosta välittämättä, niin aivan varmasti lopettavat kaikki muutkin keskuspankit, jos tilanne alkaa taloudessa pankkien suhteen mennä liian pahaksi. Tsekataan sitten Bitcoinin kurssin tilannetta. Tosiaan kun kvartaali alkoi, oltiin yli 30 000 dollarin kurssissa, joka niin kuin nykyisin kurssitasoihin tuntuu aivan uskomattomalta. Tuntuu niin kuin tuosta olisi 5 vuotta aikaa. Mutta sitten Bitcoinin kurssi lähti tosiaan tuossa kesäkuun aikana syöksyyn aivan samalla tavalla kuin Nasdaq. Seuraavaksi läpi hieman noita uutisia, että miksi tuo Bitcoinin romahdus tapahtui. Ja tuollahan nyt sitten rikottiin vuoden 2017 huippu, kuten näkyy tässä nyt vaihdettiin viikkokynttilöihin. Moni piti tuota 19 520 dollaria sitä tasoa sellaisena rajana, että ei ikinä kyllä pudota sen alapuolelle, niin kuitenkin pudottiin. Bitcoin kävi jopa 17 500 dollarissa, ennen kuin sitten kurssi teki samanlaisen pompun kuin osakemarkkina, ja itse asiassa jatkoi aivan samalla tavalla taas käsi kädessä heinä- ja elokuun ajan ylöspäin. Parhaimmillaan käytiin vähän yli 25 000 dollaria kurssissa, mutta ei kuitenkaan sen pidemmälle. Toiset kryptovaluutat, kuten esimerkiksi Ethereum, teki paljon isommat loikat tuolta pohjalta. Mutta huomion arvoista on nyt sitten se, että tosiaan tässä edeltävän 2-3 kuukauden ajan Bitcoin on löytänyt tästä 18,5-19,5 dollarin välistä tällaisen tukitason. Ja viikkotasolla kurssi ei ole klousannut alle 18 500 missään vaiheessa. Ja nyt tuota tukitasoa on kolkuteltu sellaiset 5-6 kertaa, mutta uusia pohjia ei tehty. Osakemarkkina kävi korkkaamassa kesän uudet pohjat, Bitcoin kuitenkin selvästi ylempänä, joten jonkinnäköistä eroa tuossa viime viikkoina on tapahtunut. Ei kuitenkaan uskalla alkaa toivoa sitä, että Bitcoin lähtisi merkittävästi omille teille ennen kuin siitä nyt on sanotaan kuukausi tolkulla saatu vahvistusta. Eli oikeastaan tuohon, mitä nyt äsken puhuin osakemarkkinoista, niin siihen ei ole hirveästi lisättävää Bitcoinin osalta. Käydään sitten läpi kolmannen kvartaalin tärkeimpiä tapahtumia. Varmasti tärkein oli tuo Ethereumin The Merge, missä Bitcoin-keskuksessakin uutisoitiin useampaan kertaan. Olen tehnyt siitä erillisen videon pari viikkoa sitten, jossa on käyty läpi tarkemmin sitä, että miten tuo The Merge oikein nyt vaikutti. Jos joku on onnistunut elämään tynnyrissä eikä tiedä, mitä The Merge tarkoittaa, niin siinähän Ethereum tosiaan siirtyi Proof of Workista Proof of Stakein, eli pois tuosta louhinnasta. Ja se suuri vaikutus on ollut todella raju disinflaatio, eli Ethereum on edelleen vielä inflatorinen, mutta inflaatio on pudonnut, kuten kuvasta näkyy, 3,76% tasolta 0,17% tasolle. Eli jos Proof of Work olisi yhä käytössä, Etheria olisi tullut tuon mergin jälkeen 250 000 markkinoille, nyt on tullut vain 11 500. Eli uutta Etherian myyntipainetta on 95% vähemmän tässä Proof of Stake-versiossa. Tuo on varmasti yksi syy sille, miksi Etherin kurssi on tälläkin hetkellä suurin piirtein 45% korkeammalla, mitä oli tuo kesän pohja. Niin on aika iso ero, kun vertaa, mitä tsekattiin aiemmin tuota Nasdaqia tai S&P 500. Toinen tärkeä juttu tapahtuu tuossa 2 viikkoa sitten, eli Cardano on tällainen Vasil Upgrade, Vasil Hard Fork. Jos The Merge oli Ethereumin historian suurin ja tärkein päivitys, niin Vasil oli myös Cardanolle. Ei ehkä sijoittain odotuksessa se suurin ja tärkein, mutta teknisesti vaativin päivitys. Tuo Vasil oli erittäin tärkeä päivitys sen vuoksi, koska Cardanohan sai vuosi sitten nuo älysopimukset, oli sellainen Alonzo Hard Fork, mutta siinä sitten nopeasti selvisi, että siellä platformilla on vielä niin paljon teknisiä rajoitteita, ettei tuo Cardanon ekosysteemi DeFi-sektorissa ole pystynyt kunnolla vielä kasvuun, mutta tämä Vasil Hard Fork nyt sitten korsi paljon noita puutteita, paransi Cardanon skaalautuvuutta ja myös tuohon Plutus-ohjelmointikieleen tuli päivityksiä. Sekä Merge että Vasil ovat sellaisia, joiden vaikutukset näkyvät pitkän ajan kuluessa. Ethereum eikä Cardanon ADA-token eivät ole raketoineet noiden päivitysten jälkeen.
Eli tällaisessa karhumarkkinassa kun eletään, niin hyvätkään uutiset eivät usein vaikuta sitten ihmeemmin tuohon kurssiin. Lähinnä, että jos tulee huonoja uutisia, niin niistä sitten kurssia rankaistaan vielä kahta kauheammin. Aivan kolmannen kvartaalin alussa tuli myös pitkä saaga päätökseen. Eli vuosien spekulaatio noista Tullin bitcoineista, se on nyt sitten vihdoin loppu. Niiden myynti tapahtui juuri tuossa kesäkuun alussa, ja siitähän sitten tosiaan tuotot siirrettiin Ukrainan tueksi. Nyt ei tarvitse sitten enää spekuloida sillä, että milloin Tulli myy bitcoinit vai eikö myy. Tosiaan syy tuohon kesäkuun romahdukseen oli kryptoissa se, että siitä alkoi varsinaisesti kaikkien tällaisen lainapalveluiden alamäki, eli meillähän oli toukokuussa toisen kvartaalin lopussa tuo Terran romahdus, mutta sitten heti kesäkuun alussa lainapalvelu Celsius kaatui, siellä meni ovet säppiin ensin, ja sitten tuli tietoa, että Celsius on konkurssissa, ja siellä on parin miljardin dollarin vaje siellä taseessa, ja sitten vain hetkeä myöhemmin Three Arrow Capital romahti, josta on sitten tullut rajoja seurannaisvaikutuksia koko markkina, eli tämä oli todella suuri tällainen hedge-rahasto, jonka vetäjät sitten ottivat isoja riskejä ja ottivat isoja lainoja ja saivat isoja lainoja välillä myös ilman takauksia. Nyt sitten kun kryptomarkkina romahtaessa 3AC kaatui, ja niin sitten lainaat eivät saaneetkaan lainoja takaisin. Ja yksi suurimmista kärsijöistä oli tällainen Voyager-palvelu, joka on nyt peräti 650 miljoonaa dollaria 3AC. BlockFi oli lähellä kaatua niin ikään, se teki diilin FTX:n kanssa, ja tässä on ollut vähän laskutavasta riippuen 6-10 tällaista erilaista pörssiä kautta lainapalvelua, jotka ovat olleet konkurssin partaalla tai kaatuneet viimeisten parin kuukauden aikana. Eli tosi paljon on tänä kesänä herännyt keskustelua siitä, että mitkä palvelut ovat oikeasti turvallisia, mitkä palvelut saattavat gamblata sinun rahoillasi. Ja sen vuoksi tehtiin myös aiheesta video suomalaisten kauppapaikkojen turvallisuus. Ei ole saanut vielä paljonkaan näyttökertoja, mutta kannattaa ihmeessä tsekata se, eli miksi suomalaiset kauppapaikat ovat tällaisessa markkinaympäristössä niitä turvallisia vaihtoehtoja, missä ei tarvitse pelätä sitä, että tapahtuu tuollaisia Celsiuksen kaltaisia konkursseja, missä sitten sijoittajat häviävät rahansa. Elosyyskuussa on skipattu myös uutisamarkkinakatsauksia pari kertaa, kuten esimerkiksi tälläkin viikolla, mikä kertoo siitä, että markkinoilla ei ole ihan hirveästi mitään tapahtunut. Eli tällainen yleinen aneemisuus alamäki on leimannut kyllä viimeistä paria kuukautta selvästi. Otetaan sitten katsaus tuohon vuoden viimeiseen kvartaalin. Eli onko nyt niin, että kun vaihteessa alkanut uusi nousu voisi sitten triggeröidä todella vahvan Q4? Sijoittajat ovat nyt alkaneet spekuloida tuolla Bank of Englandin esimerkillä, että seuraako pian EKP, seuraako Fed samoilla askelmerkeillä, eli jos alkaa osakemarkkinoiden tai pankkisektorin tilanne näyttää liian huonolta, niin vaihtuuko tässä kuvassa olevat rivit, nuo punaiset rivit, pikkuhiljaa vihreäksi? On mielestäni ainakin selvää, että jos tilanne näyttää liian huonolta, niin aivan sama mikä inflaatio on, niin keskuspankit kyllä sitten ryhtyvät pelastamaan pankkisektoria tai mitä tahansa muita finanssilaitoksia. Tuo Bank of Englandin esimerkki kertoo hyvin sen, että se on niin paljon isompi riski, että jos alkaa pankkia kaatua tai tulee muuta vakavaa tuhoa, niin ennemmin sitten korjataan se ja kärvistellään inflaation kanssa kuin toisinpäin. Mutta tilanne on nyt kuitenkin se, että todennäköisesti jälleen pankkikriisin ja tällaisen ison romahduksen vaaraa liioitellaan, eli ei kannata luottaa siihen, että mitä nyt välttämättä aivan lähiaikoina vielä tapahtuisi. Pientä valoa on kuitenkin tunnelin päässä ja valoa siinä mielessä, koska on selvää, että niin kauan kuin Fedin johdolla kaikki maailman keskuspankit kiristävät rahapolitiikkaa, nostavat korkoja, niin Bitcoinin kurssi jatkaa alamäkeen, osakkeet jatkavat alamäkeen, joten mikään tässä trendissä ei tule muuttumaan. Mielestäni ei mikään viittaa siihen, että Bitcoin lähtisi ensinnäkään millään tavalla omille teilleen. Ainoa, mikä voi hyvin pitää paikkansa, on se, että Bitcoin olisi todellakin löytänyt sellaisen pohjan, kuten se on tuossa viime kuukausina löytänyt, että vaikka osakkeet kävisivät tekemässä yhden dipin, niin Bitcoin ja kryptomarkkina jäisi vielä paikalleen, mutta en ainakaan itse sen puolesta löysi vetoa. Todennäköisempää on mielestäni se, että jos lasketellaan, niin kryptot laskevat edelleen. Kryptopelaajat Twitter postasi tällaisen kuvan, missä käydään läpi sitä, että lokakuu on ollut perinteisesti todella hyvä kuukausi Bitcoinille. Tämä oli vuosi sitten October. Bitcoinin kurssi kohosi peräti 40%, mikä oli itse asiassa suurin nousu sitten 2020 marraskuun. Tässä on nyt kuitenkin hyvä huomioida se, minkä itsekin vastasin tuohon replynä, että kuten näette tuo keltaisella merkitty lokakuu, niin siellä on aiemmissa
2018 ja 2014 punaista, ja tämähän on juuri merkki siitä, että 2018 edettiin karhumarkkinassa, kuten edettiin myös 2014, ja sitten nuo kaikki vihreällä olevat osuvat sellaisiin vuosiin, jolloin Bitcoinin kurssi oli enemmän tai vähemmän ainakin nousutrendissä. Eli pelkästään se, että nyt on lokakuun, niin ei tarkoita vielä yhtään mitään. Aiemmissakin karhumarkkinoissa lokakuu on ollut negatiivinen, joten se voi hyvinkin olla sitä nyt. Kuten näkyy, 2018 marraskuu oli vielä 37% lisää, joulukuu 5% lisää. Eli historiallisesti vuoden neljäs kvartaali on ollut aina erittäin hyvä. Tämän vuoksi 2021 myös odotettiin sitä, että Bitcoin raketoisi sinne 100 000 dollariin, mutta silloin tosiaan ei huomioitu sitä, että mitä Jerome Powell tulee markkinoille tekemään, miten Fed lähtee kiristämään, niin miten pelkästään puheet siitä, että kiristämisoperaatiot alkavat, niin säikäytti markkinat, sai riskiassetit nopeaan laskuun. Ja tosiaan vuoden päivät ollaan oltu hyvin vahvasti Jerome Powellin talutusnuorassa todellisuudessa vielä pidempään, ja ollaan jatkossakin, kunnes mitään muuta todistusaineistoa tulee. Eli jos vetäisi yhteen tämän videon teeman, niin tosiaan kolmas kvartaali oli jatkoa sille samalle negatiivisuudelle, mitä kaksi ensimmäistä kvartaalia, ja mielestäni neljäs kvartaali on jatkoa edelleen, kunnes toisin todistetaan. Meillä on pientä valoa tunnelin päässä, ja merkki ainakin siitä, että ollaan lähestymässä tämän karhumarkkinan loppua. Mielestäni ollaan joka tapauksessa sellaisessa tilanteessa, että vuoden 2023 alkupuolella voidaan odottaa jo pientä nousua. Yleisnäkymä on edelleen negatiivinen, ja kaikki ne asiat, jotka ovat ajaneet osakemarkkinoita alaspäin, kaikki vuoden 2022 aikana olleet riskitekijät, sota, energiakriisit, kaikki mahdolliset, ne ovat edelleen voimissa, niin oikeastaan mitään ongelmia ei ole ratkaistu, mitkä säikyttelivät markkinoita jo aikaisemmin. Sijoittajan kannattaa siis varautua edelleen siihen, että tilanne voi tästä heikentyä, ja vielä todennäköisesti 3-6 kuukautta joudutaan odottelemaan siihen, että Bitcoinin kurssi nähtäisiin jossain tuolla esimerkiksi 30 000 dollarin tasolla. Tällainen kvartaalikatsaus. Toivotaan nyt sitten, että 3 kuukauden päästä tuossa tammikuussa tapahtuva Q4-katsaus olisi vihdoin vähän iloisempi. Nyt on tosiaan ollut paljon negaa, mutta sellaista se välillä karhumarkkinassa on. Aikanaan tämäkin karhumarkkina loppuu ja saadaan sitten taas uusi ralli ja uusi buumi ja uusi kupla. Mutta henkisesti on syytä varautua siihen, että tämä ei vielä aivan lähiaikoina tule tapahtumaan. Kiitos kaikille kuuntelijoille ja katselijoille seurasta ja palataan asiaan taas uusien videoiden parissa.